Onko nyt Jonne porukka? Ja sillä on Petän emänttiä. Saako opi tosiaan Halin tytöltä? Mä en oo ikinä halunnut, saako halata. Joo, sä tänään pedofili tulla. Ei joo. Et saa! Ei oo pakko. Saako sulta saa. Sulta saa ajan. Ei saa Se voi läppätä siihen. Joo, tosiaan ei oo mitään vedoa. Mä oon muuta noin Jonne. Ne on peniikka. Peniikka tosiaan. Mitä pitää kotiin tiedä? En tiedä. Ja Victoria. Onko animettu jo tuttu? No ei, tämä on vaan Vähän. Ketä te oikein ootte? Kuka sinä on? Sinä oot yksi Jonne, perkele. Nyt menee helposti vähän Jonne. Perkele on nyt loppu tuo Jonne. Nytkö sitä saa halata yhtä nyt? Ei saa halata! Ei saa halata! Se riittää, toi riittää mulle. Perkele Jonne. Nyt loppu tuo Jonneilu. Nyt loppu tuo Jonneilu. Mä käyn ostamassa kopaan tuolla kaupassa jo.